mulla on yksi ongelma. Nimittäin nyt kun vaalit on tulossa, niin mä oon luvannut vetää eduskuntapuolueiden puheenjohtajille sen paneelikeskustelun, jonka aiheena on tekoäly. Mä en nyt satu olemaan mikään asiantuntija näissä jutuissa, että mun käsitys tekoälystä tulee suurilta osin vaan popkulttuurista. Monissa sarjoissa ja leffoissa ja kaikissa tekoälyhän on usein jotain tosi pelottavaa. Että on kaikenlaisia uhkaavia androideja ja hulluja supertietokoneita. Mutta niiden lisäksi on myös jotain arkisempia pelkoja, niin kuin esimerkiksi töiden menettäminen koneelle. Mutta tarvitseeko tällaisia juttuja oikeasti pelätä? Ja mitä mun kannattaa niiltä puoluejohtajilta kysyä? Sitä mä koitan tässä selvitellä niin läpinäkyvästi kuin mä osaan. Nyt te varmaan siellä ihmettelette, että Matti kuule, mitenkä sä oot joutunut tällaiseen tilanteeseen. Jos mä nopeasti selitän, että missä mennään. Muutama kuukausi sitten mulle tultiin kertomaan, että olisi pian tällainen tekoälytapahtuma, josta mä voisin tehdä sellaisen paneelikeskustelun. Siinä keskustelussa olisi mukana eduskuntapuolueiden puheenjohtajat ja se järkättäisiin 13. helmikuuta Porvoossa ja mun pitäisi juontaa se. Ja no kyllä te tiedätte, mä teen mitä vaan päästäkseni telkkariin, niin mä suostuin. Mutta sitten ne kertoo, että tää tuleekin suorana vaan Yle Areenasta. Ja sit mä sain vielä kuulla, että sairastuneen Antti Rinteen lisäksi myös Sipilä ja Halla-aho lähettää mestoille tuuraajat. Ja nyt mä oon sitten istunut jonkinlaisissa palavereissa ja yrittänyt keksiä jotain järkevää kysyttävää niiltä, vaikka en oo tehnyt mitään tällaista aikaisemmin. Mutta niin, siellä Black Mirrorissa ja muissa tieteistarinoissa aina pelotellaan tällä tekoälyllä. Sen lisäksi näistä tekoälyjutuista kirjoitetaan nyt ihan kauheasti. Ja tässä tuleekin nyt lista murheita viime aikojen painotuotteista. Image-lehdessä oli kokonainen tekoälynumero, jossa poliitikot murehti esimerkiksi työn menettämisestä. Mulle tuli myös tällainen Ruotuväki-lehden liite postissa ja tässä puhuttiin esim. Taistelukentille ilmestyvistä itsenäisesti toimivista robottilaitteista. Tässä kirjassa murehdittiin muun muassa sitä, että kuinka monet erilaiset tutkijat on julkisesti ollut huolissaan siitä, että tekoäly kehittyy liian älykkääksi. Niin ja sitten tämä Harari, jota kaikki nykyään lukee, se kirjoittaa, että se laskentateho välttämättä koskaan muutu tietoisuudeksi, mutta se pelkää kuitenkin, että jossain vaiheessa jotkut älykkäät botit osaa manipuloida meitä esim. Kuluttamaan tai äänestämään jollain tietyllä tavalla. Vahvasti samaa mieltä on myös teknologiaguru Jaron Lanier, jonka uusi kirja on käytännössä vaan lause, räjäytetään kaikki somet heti, printattuna 200 sivulle. Mutta ennen kuin mä rupesin tekemään tämän puheenjohtajapaneelin kysymyksiä, niin mä halusin tietää teiltä, että mitä teidän mielestä pitäisi niiltä poliitikoilta kysyä. Ja siksi mä laitoin mun edellisen videon loppuun tällaisen pyynnön. Jos tulee mieleen jotain kysymyksiä, mitä tälle vaalien alla haluaisitte esittää näille puheenjohtajille, niin voitte laittaa niitä vaikka tuohon kommenteilla. Ja teiltä tuli vastauksia kommentteihin 0 kappaletta. Tästä täysin lannistuneena laitoin vastaavan pyynnön vielä @ylekioski Instagram-tilille. Auttakaa mua tekemään mun työ, tekemällä mun työ. Ja kerro, mitä sä haluaisit kysyä puolueelta, kun aiheena on. Ja sieltä sitten tuli jotain päälle 100 kysymystä, joista itse asiassa osa oli tosi hyviä. Niissä toistuu aika samanlaiset huolet kuin noissa mainituissa kirjoissa, eli työ, supertekoälyt ja tekoälyjärjestelmien etiikka. Nämä ihmiset oli myös hirveän huolissaan siitä, että ymmärtääkö nämä poliitikot yhtään mitään siitä tekoälystä. Kai sitäkin voi jotenkin kysyä. Mutta meille sitten tuli mun tuottajan kanssa sellainen idea, että sinne paneeliinhan voisi ottaa paikan päälle 2 tekoälyasiantuntijaa. Ja niiden rooli olisi niin kuin kommentoida näiden poliitikkojen vastauksia ja vaikka keskeyttää ja korjata, jos siellä esiintyy jotain harhaluuloja. Ja me tavataan ne nyt tässä ihan kohta. Ja mä haluaisin kysyä niiltä näistä teidän ja mun peloista. Meillä oli palaveri näiden asiantuntijoiden kanssa Ylellä Pasilassa, jonka jälkeen näihin murheisiin vastasi tämä tyyppi. Aalto-yliopiston professori ja johtava tutkija NVIDIAlla Jaakko Lehtinen. Onko jotain aihetta pelätä, että tällainen tekoälyjärjestelmä muuttuu uhaksi ihmiselle, ihan niin kuin Terminator-tyyliin? No se on tosi aiheellinen kysymys, mutta ei kyllä ole mitään huolta siitä. Mä tunnen noita algoritmeja sillä tavalla niin kuin hyvin, että ne on tosi kaukana siitä, että ne pystyisi toimimaan missään muussa ympäristössä kuin just siinä, mihin ne on opetettu. Että semmoinen tekoälyjärjestelmä, aktiivinen toimija, joka pystyisi jollain tavalla niin kuin olemaan
tässä maailman monimuotoisuudessa oikeasti jotenkin järkevästi mukana, niin se on ihan utopiaa. Sitten toinen murhe. Onko vaaraa, että joidenkin tästä esimerkiksi somepalveluiden järjestelmät osais jo jotenkin ohjailla mua toimimaan niin kuin on niille parhaaksi? No, mä pitäisin sitä ihan selvänä, että ne tekee jo nyt sillä tavalla. Eli kyllä todellakin kannattaa olla huolissaan tosta, että se somepalvelu on hyvin huolellisesti tehty sellaiseksi, että sä viettäisit siinä mahdollisimman paljon aikaa. Pitääkö mun olla huolissani mun duunin puolesta, että joku koneäly alkaa sitä tekemään? Sun toimittajana. Siitä mä oon eniten huolissani. Mä en ajattele asiaa tolla tavalla. Mä katsosin, että automatiikka, dataan perustuva niin kun analyysi, tekoäly, tulee auttaa sua tekemään sun työtä tosi paljon paremmin. Jos sä esimerkiksi saat tekemässä juttua jostain sulle uudesta aiheesta, jos sä yhtäkkiä saatkin niin kun oikeasti tosi hyvin pureksitun niin kuin taustaselvityksen siitä, että mitä kaikkea tähän liittyy, niin sehän vaan niin kuin mahdollistaa sit sun työn, niin kuin, että sä teet sitä vaan todennäköisesti paremmin, kun sä pystyt keskittymään niin kuin niihin oleellisiin juttuihin. Vaikka nämä tekoälyjärjestelmät voi korvata monenlaisia hommia, niin ne ei välttämättä siis tee mun duunia turhaksi, vaan voi jopa auttaa. Mä sain tästä esimerkin Ylen data- ja AI-tiimiltä, kun ne esitteli meille, miten tekoälyä voisi hyödyntää esimerkiksi tällaisen paneelikeskustelun tekemisessä. Ja kaivanko mä oikeasti noin usein mun nenää? Kun oli vähän aikaa hommailu, niin lopputulos oli tällainen systeemi, joka käy läpi Ylen sisältöjä tekstimuodossa, josta se pystyy havaitsemaan toistuvien sanojen perusteella, millaisia aihealueita missäkin tekstissä käsitellään, ilman että sitä on käsketty etsimään jotain tiettyä sanajoukkoa. Tämä hommeli myös näyttää, mitkä puolueet on esiintynyt jutuissa, joissa käsitellään jotain tiettyä aihetta, kuten vaikka ilmastonmuutosta tai verotusta. Tuollaiset tekstianalyysijutut ja esim. Kuvien tunnistaminen on ilmeisesti kehittynyt tosi nopeasti, mutta rehellisesti ne ei kyllä vielä räjäytä mun maailmaa. Joten kysytään vielä Jaakolta, että minkä verran tässä koko tekoälykeskustelussa on sen mielestä hypeä? Hirveästi on haippia. Se on itsestään selvää, kun asioita, tai jos on pitänyt silmiä auki, niin se ei sit voi välttyä siltä johtopäätökseltä. Mutta samalla sitten viimeisen 10 vuoden, ehkä vähän lyhyemmänkin ajan kuluessa on tapahtunut todella järisyttäviä läpimurtoja siinä ihan perusalgoritmeissa, eli niissä tavallaan niissä tekoälymenetelmissä. Mutta mitäs mä oon tästä paneelin valmistelusta sitten oppinut? Ainakin näyttää siltä, että mitä pidemmälle näihin tekoälyjuttuihin tutustuu, niistä vähemmän ne enää mua hirvittää. Mutta samalla ne sovellukset alkaa näyttää jotenkin vähän arkipäiväisiltä. Ne on kaikki niin kuin hienoa duunia ja ne tulee varmasti muuttamaan aika paljon aika monella alalla. Mutta ehkä meillä välillä menee vähän ajatukset solmuun sen kanssa, että mitä se tekoäly tarkoittaa siellä Skifissä ja mitä se tarkoittaa siinä nyt olemassa olevassa tutkimuksessa ja niissä sovelluksissa. Monet silti näkee mahdollisuuksia kaikenlaisiin dystopioihin. Aika kuuluisatkin tyypit näkee sellaisia. Osa taas näkee vähän tyylisempiä, mutta vähän lohdullisempia juttuja, niin kuin esimerkiksi tehokkaampaa työntekoa tai enemmän aikaa mielekkäisiin juttuihin. Mutta mitä ne meidän omat poliitikot tästä ajattelee? Se selviää, kun katsotte keskiviikkona 13. helmikuuta suoran lähetyksen Areenasta, tai varmaan myös tältä kanavalta. 17.15 alkaa. Linkki sinne Areenaan on tässä tuolla descriptionissa.